Joo, eli, eli mä oon tässä kirjassa toimittajana sen takia, että, että mä en oo sitä yksin suinkaan kirjoittanut, vaan pikemminkin niin kuin, kokenut jossain vaiheessa sellaista niin kuin uteliaisuutta ja tarvetta jäsentää omalta osaltani, mutta myös ympäristöliikkeen kanssa yhteisesti ja yleisesti näitä erilaisia strategioita ja taktiikoita ja filosofioita, mikä tulee, mitä tulee muutokseen, muutoksen tekemiseen. Eli kun tavallaan taustalla on se ajatus siitä, että kaikki tieteellinen tieto tästä kriisistä meillä on ollut saatavilla vähintään 30 vuotta. Meillä on ollut riittävät teknologiset edellytykset muuttaa meidän elämäntapaa kestävämmäksi ja silti mitä ei ole tapahtunut. Niin tässä kirjassa pohditaan sitä, että kuinka me voitaisiin Muuttaa tämä tieto ja ymmärrys toiminnaksi kaikesta tästä vallitsevasta poliittisesta apaattisuudesta huolimatta. Ja mulla tavallaan alun perin ei ollut itse tarkoituksellista tehdä kirjaa, vaan mulla enemmänkin oli vaan näitä epävarmuudesta ja uteliaisuudesta kumpuavia pohdintoja siitä, että mikä on nyt paras reitti kestävään maailmaan. Ja toisaalta mulla oli myös. Tarve jäsentää sitä uudenlaista kansalaisten aktiivisuutta, mikä on varsinkin vuodesta 2018, jolloin julkaistiin tämä IPCC-raportti ja toisaalta alkoi nämä Greta Thunbergin käynnistämät koululakot, niin tämä kansalaisaktiivisuus, joka silloin 2018 niin kuin puhkesi ja on siitä lähtien jatkanut kasvuaan, niin mä koin sen ehkä historiallisesti ja yhteiskunnallisesti sen verran merkittävänä myös Suomessa, että mä halusin dokumentoida tämän liikkeen jollakin tavalla muistiin, niin että ehkä myös niin kuin, tulevat kansanliikkeet, ympäristöliikkeet voisi oppia jotain tai vähintäänkin tutustua siihen, että mitä tässä ajassa tehtiin. Hei, saaks mä kysyä, mikä toi, mä oon kuullut tuosta raportista, mutta jos sä pystyt jotenkin lyhyesti selittämään, että mikä on se lopputulos tai mitä siinä mitattiin. Joo, eli... eli... Kysymys on semmoista kansainvälisten, kansainvälisten niin kuin hallitusten välisen ilmastonmuutospaneelin International Panel on Climate Change, siitä tulee täällä lyhenne IPCC, niin niiden raportista, jossa tarkasteltiin puolentoista asteen lämpenemisen ja kahden asteen lämpenemisen välisiä eroja. Ja siinä tavallaan tuotiin hyvin vahvasti esiin se, että vaikka puhutaan vain puolen asteen erosta lämpötilan nousussa globaalisti, niin itse asiassa sen vaikutukset kuivuuteen, koralleihin ää, ja moniin muihin niin kuin sään ääriilmiöihin, jotka tuottaa inhimillistä kärsimystä, on valtavat. Ja siinä ehkä isossa roolissa oli, oli niin kuin median reaktio tähän raporttiin. Et periaatteessa näitä asioita seuraaville, niin, niin se raportti ei ollut mikään yllätys, tai sinänsä on niin kuin muuttanut jo sitä raporttia ennen vallinnutta filosofiaa. Mutta media tarttui siihen jotenkin tosi aktiivisesti ja myös jossain määrin poliittiset päättäjät. Ja se loi ehkä sitten niinku laajemmin kansalaisten parissa myös sellaista uudenlaista niinku kriisitietoisuutta siitä, että aika on loppumassa ja isoja muutoksia on tehtävä. Ja tämä sitten tavallaan purkautui uudella tapaa kaduille ja mielenosoituksiin kansalaisten aktiivisuutena. Mm. Niin, niin näitä muutoksia haluttiin myös niin kuin dokumentoida, dokumentoida tuohon kirjaan. Ja, ja sitten niin viimeisenä, viimeisenä niin kuin ajatuksena oli vielä se, että kun mä oon aloittanut mun ympäristöaktivismin, niin enhän mä oon tiennyt mistään mitään, että mä en oo tullut mistään niin kuin poliittisesta kodista, enkä mä oon lukenut niin kuin filosofiaa ja, ja yhteiskunnallisen muutoksen kirjallisuutta tai mitään. Ja sen takia musta tuntuu, että mä oon niin alussa joutunut opettelemaan monta asiaa niin kuin kantapään kautta tekemällä. Niin mä jotenkin koin, että jos joku olisi pystynyt antaa mulle tämmöisen läpileikkaavan kuvan siitä, että miksi siitä huolimatta, että periaatteessa tavoite on yhtenäinen, niin ihmiset toimii tosi erillä tavalla ja silti voi syntyä erimielisyyksiä, niin mistä se johtuu? Ja, ja mä itse että tavallaan tämmöinen esitys erilais, erilaista muutosfilosofioista olisi voinut olla tosi hyödyllinen mulle itselleni. Eli tavallaan näistä kolme, kolmesta syystä, tarpeesta, niin mä päädyin siihen johtopäätökseen, että ehkä tämmöinen niin kirja hitaana, formaattina, voisi olla hyvä tapa sekä niin jäsentää omaa ajattelua että dokumentoida muistiin tätä liikehdintää, että viimeisenä sitten ähm, äh, Antaa tällainen läpileikkaava kuva niille itsestään poliittista voimaa ja ilmastoahdistusta löytäville ihmisille. Ja tässä oli tavallaan alusta asti hyvin selvää, että kun ympäristöliike on hajautunut, niin mä en halunnut lähteä siitä huolimatta, että päädyin, että kirja voisi olla hyvä formaatti, niin mä en halunnut lähteä tekemään niin perinteistä tietokirjaa itsenäni, eli haastattelemaan ja sitten tavallaan aineistojen pohjalta kirjoittamaan sitä, koska musta tuntuu, että mä olisin tosi helposti voinut jollakin tapaa niin kuin totalisoida sitä ajattelun monimuotoisuutta jotenkin niin jotenkin jyrätä sen kaikkien ihmisten niin omien mielipiteiden ja ajattelun moninaisuuden ylitse, tarkastelemalla vaan omasta näkökulmasta, että no mikä asia toimii ja mikä ei ja mitä ihmiset ajattelee. Ja sen takia mä halusin kutsua mukaan mun kanssa yhdessä ajattelemaan, keskustelemaan ja pohtimaan sitten yhdeksän eri muun tavallaan ajattelutavan ja, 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 ja toimintamallin edustajat, jotka tuossa kirjassa sitten kirjoittaa ja yrittää perustella sitä, että miksi se tapa, jolla he toimii, niin on nyt niin kuin hyvä tapa toimia ympäristökriisejä vastaan.